Tässä samalla kun loading screeni menee, mä haluan nähdä tonne, että miten hyvin toi mun striimi näkyy. Kun mulla on semmonen pieni viba, koska aivan sattumalta välillä tulee silleen niinku, että se bufferaa tälleen. Mä toivon, että se on vaan mulla, eikä kaikilla katsojilla tuolla taustalla. Toivon, että se on vaan mulla, mutta nyt tää kyllä näyttää siltä, että se ei tee sitä. Äsken se oli niinku jatkuvasti. Koska niinku ei kukaan tuu katsomaan niinku striimiä, joka lagaa ja bugaa ja kaikella tavalla perseestä. Oikeesti. Elikkä siis se on vaan mulla. Se on sit näköjään vaan mulla. Tuo on vaan niinku outoa, kun mä yritän katsoa mitä mä teen. Sitten mulle tulee niinku, että veri karkaa mun varpaisiin. Kun mä huomaan silleen niinku, että mä oon höpöttänyt jotain, mä oon tehnyt just jotain hienoa mun striimissä. Mä katson mun striimiä tossa sivusilmällä. Sit se vaan näyttää, että mulla on jäätynyt ruutu ja sit siinä menee se bufferaus. Niinku rinkulla tälleen blum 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 blum. Mä oon silleen niinku, että näkiks, niinku nyt tapahtuu. Nyt tapahtuu. Sano toki, että jos sulla jatkuu video ja sä näet ja kuulet kaiken mitä ruudulla tapahtuu. Sano jotain chattiin. Näit sä mulla äsken bufferasi, että se jäätyi pikkaseksi aikaa, mutta jos sulla ei jäätynyt, niin sit mä en välitä tästä ongelmasta, minkä mä luulen. Ihan normisti toimii. No niin, loistavaa. Sit mulla on vaan parempi fiilis. Drop the bass. Droppaa sitä bassia. Boom! Nyt se kuului. And on, and on. And on. Täällä on kakkostason aluksia ihan vituusti. Ne kaikki on maksissa. Ei jumalauta. Tästä ei tuu hevon vittuukaan. Nyt tää on niin kun aluksen rikkomissimulaattori. Mitä helvettiä, kaikki on jo tuolla. Tää mä vaan lennän lähemmäksi. Pew pew pew, pew pew pew. Double pew pew. Super pew pew. Ah. Ei tuu. Joo, mä tiedän. Mitä helvettiä tapahtuu? Niin se on joku yhtä nopea, mut eri factionilta joku alus. Ai saatana. Siinä ne lentää. Tää on kyllä jotain superhyvää, kun näillä on niinku...
Nää on vaan niinku monta kertaa parempia aluksia. Se on... Tää on toi. Alusvaihto. Toivotaan, että differenssi on ihan suhteellisen suuri. Ei se kyllä tuu oleen, mut siis niinku... Mistä meillä on joku tuo? Täältä mennään. Kierretään tolppaa, jos sillä olisi vaikka vaikutusta kaikkeen. Mä luulin, että mä oon niinku ihan superturvassa, mut sit... Kökkö meni niinku näin. Siinä ei ollut yhtään tilaa liikkua. The crew flies away. Mensin jonnekin tänne perseeseen vaan ollakseni silleen niinkö, että vittu täällä ei oo mitään. Mut toisaalta mulla on aika hyvä advantage, jos mä oon täällä jossain tälleen vaan piilossa. Kaikki leikkii tuolla ja mä oon silleen, lol, mä otan teidän noden. Nyt sieltä tulee yksi kaveri. Pekon ihan meidän. Mitäs tuohon sanotte? Veljet, siskot, sun muut sitti-sontiaiset. Mitä helvettiä? Ai nyt se on B taas. Sen takia te olitte menossa sinne. No niin. Of course. Okay. 16. Millä tää on lentää? Interceptor, cover tops. Tää on niinku... The fuck. Ei saatana. Fuu. On se kyllä kitsasta puuhaa tuolla. Pin 1 PV-mat. Okei.
Nää on nää daily questit, jotka tulee. Win 2 PvP battles. Vuorokausi vaihtui just äsken jossain. Se vaikuttaa tähän näin. No niin, no kello meni just 3. Tuli just 3 yli, niin... Hyvä. Ei saatana. Siis toi on niinku Late, jos oot nyt kuulemassa tätä näin, niin toi on just se, että että mä oon pelannut tässä pääasiassa näitä ykkösränkin pelejä. Mutta kun sä menet 2, niin kaikki on vaan silleen, ne on vitusti nopeampia, ne on vitusti voimakkaampia, se vaan oot silleen... Räjähdät. Moneksi kappaleeksi. Se on vaan hyvä. No hyvät pojat. Ai saakeli. Joo, eiköhän tää ollut tältä päivältä, että vaikuttaisi ainakin aika hyvältä tää meisinki. Kestää niin kauan päästä peleihin, että ei jaksa. Joo. Alright. Kiitos. Kökkö kiittää ja kökkö kuittaa. Se on tossa meidän. Joo, se on toksella ei enää tarjolla. Mut joo. Kivastihan tää mennä. Kiitos. Ja näkemiin.